Kirveellä voit kaataa puita ja hakata vihollisten raajoja irti. No siinä on kaksi tärkeää asiaa, mitä kirveellä voi tehdä. Yrjö, minä löysin tällaisen granaatin. Granaatin? Niin siis hätäraketin, joo, minä löysin kanssa. Ei, kutsua. Minä tiputin sen johonkin. Mihin se hävisi? Tuolla, katso. Pistä Sauli pois, ettei loukkaa ittees. Älä tuo sitä mun naama ettei.